Tässä luennossa puhutaan sitten hieman tarkemmin taloustieteen malleista ja miten taloustieteen malleilla ymmärretään. Me ollaan aiemmin törmätty tällaiseen kuvioon 1.12, jossa kuvatekstissä puhutaan eräs talouden malli. No, tätä voidaan ajatella ehkä tämmöisenä käsitteellisenä mallina. Mä en välttämättä ehkä tässä yhteydessä käyttäisi edes tätä termiä malli välttämättä, koska tässä ainoastaan niin kun, tehdään tämmöisiä keskeisiä käsitteitä ja niiden riippuvuussuhteita, mutta yleensä talouden malleilla pyritään myös niin kun, hieman yksityiskohtaisemmin mittaamaan näitä erilaisia muuttuja ja niiden välisiä yhteyksiä. Eli esimerkin vuoksi otetaan ihan tähän tämmöinen hyvin niin kuin fyysinen malli, jonka Irving Fisher kehitteli vuonna 1891. Eli hän käytti tämmöisiä erilaisia vesisäiliöitä ja vipuja havainnollistamaan, miten markkinoiden kysyntä ja tarjonta riippuu hinnoista ja miten eri markkinat riippuvat toisistaan. Eli tämmöisessä hydraulisessa mallissa, kun tapahtuu jonkinlainen muutos, niin sitten tietenkin tuo vedenpinta noissa eri säiliöissä sopeutuu ajan myötä ja sitten se vaikuttaa tänne markkinoiden tasapainoon. Eli tämä on tämmöinen ihan konkreettinen tämmöinen käsin kosketeltava malli, että miten talous voisi toimia. No, nykyisin tietysti tämmöisten vesisäiliöiden kanssa askartelemisen sijaan niin on tietenkin kätevää käyttää jonkinlaisia tietokonesimulointeja, ja niitä tietysti myöskin taloustieteessä paljon käytetään. Mä otin tässä esimerkin vuoksi tuolta ympäristötaloustieteen oppikirjasta tämmöisen havainnollistamisen vuoksi tämmöisen yleisen tasapainomallin, joka koostuu tässä esimerkissä kaikkiaan 18 eri yhtälöstä, jotka määrittelevät tämmöiset yhteydet eri kulutuksen ja hintojen ja tuotannon välille. Ja tietenkin tämmöisillä tietokonemalleilla voidaan simuloida, mitä tapahtuu, jos esimerkiksi tehdään jonkinlainen politiikkamuutos, korotetaan veroja tai niin poispäin. Eli tässä nyt ei tarvitse periaatteessa näitä kaavoja sen niin kuin syvällisemmin perehtyä. Tämä on tavallaan niin kuin havainnollistus vaan, että miten tavallaan talouden malleissa monesti käytetään hyvin tämmöisiä eksakteja yhtälöitä, joita voidaan sitten tietokoneen avulla simuloida. Ja tosiaan tämä oli tämmöisestä ympäristötaloustieteen oppikirjasta. Totta kai niin kuin nykyisin esimerkiksi ilmastonmuutoksen vaikutusta talouteen tai talouden vaikutusta ilmastonmuutokseen on pyritty myöskin mallintamaan tämmöisillä laskennallisilla malleilla, joita voidaan niin kuin hyödyntää. Eli tämän tyyppisiä malleja käytetään nykyisinkin jo hyvinkin paljon. No, mikä sitten tekee jonkun mallin hyväksi tai minkälaisia ominaisuuksia hyvältä mallilta vaaditaan? Tähän oppikirjan mukaan 4 tämmöistä kriteeriä. Ensinnäkin hyvä malli on selkeä ja auttaa ymmärtämään jotain tärkeää. Eli hyvin usein taloustieteen malli on tarkoituksella hieman yksinkertaistavia, jotta ne auttavat sitten ymmärtämään, ja tämä ymmärrys on hyvinkin keskeinen kriteeri taloustieteen malleissa. No, toinen on tämä tämmöinen ennustettavuus, eli ennusteiden pitäisi mielellään olla soinnussa havaintojen kanssa. No, tämän suhteen on ehkä hyvä kommentoida, että taloustieteen malleilla on kyllä ollut kohtalaisen heikko rekordi näiden ennustamisen suhteen. Että monestikin taloustiedettä on kritisoitukin siitä, että esimerkiksi tämmöisiä talouskriisejä tai lamaa on yllättävän heikosti kyetty ennustamaan. Ehkä se taas sitten tavallaan johtuu siitä, että usein näillä malleilla on enemmänkin tarkoitus ymmärtää ja havainnollistaa jotakin asiaa kuin välttämättä ennustaa. Mutta tietenkin mielellään, jos malli pystyisi ennustamaan hyvin, niin se olisi toivottavaa. Toki monestikin tämmöisen talouskriisien ennustaminen on hyvinkin vaikeaa.
No sitten kolmantena kriteerinä tässä mainitaan, että hyvä malli helpottaa keskustelua, se auttaa huomaamaan, mistä olemme yhtä mieltä, mistä eri mieltä. Ja tämä on tietenkin tämmöisessä taloustieteen sisällä tapahtuva keskustelu kautta auttaa myöskin viemään tiedettä eteenpäin. Ja siinä mielessä tietysti sitten malli, josta useampi henkilö voi olla samaa mieltä, niin joka on riittävän laaja tuomaan niin kuin erilaiset lähtöoletukset huomioon, niin on tietenkin parempi kuin semmoinen malli, josta on sitten hyvin monet eri mieltä. Eli tämä tavallaan myöskin sitten keskustelu helposti malleissa kääntyy, että minkälaisiin oletuksiin malli perustuu, onko ne oletukset kuinka realistisia. No neljäs on sitten tämmöinen hyödyllisyysnäkökulma, eli mallilla voidaan tehdä jotakin. Eli tämä liittyy siihen, että tavallaan se mallin muuttujat on esimerkiksi niin kuin jonkinlaisia, pystytään mallintamaan jotain konkreettisia politiikkatoimia, joita sitten voidaan talouspolitiikassa käyttää hyödyksi. Et jos tämmöisiä politiikkatoimia ei pystytä sisällyttämään malliin, niin silloin se voi olla tavallaan keskustelun kannalta mielenkiintoinen, auttaa ymmärtämään asioita, mutta se ei kuitenkaan välttämättä ole se talouspolitiikan kannalta hyödyllinen. Eli useinkin näissä tavallaan sitten eri mallien ominaisuudet saattaa olla, että joku malli on hyvä jollakin suhteen, mutta ei toisessa. Ja pelkästään niin kuin, jossakin esimerkiksi tässä ennustekyky ei ole se yleensäkään taloustieteen malleissa se ainoa tai keskeisinkään välttämättä kriteeri, jolla taloustieteen malleja arvioidaan. No ajatellaan vaikka, että mitä jos sitten nykyisin on hirveän paljon tekoäly ja koneoppiminen muodikasta ja pinnalla. Kuvitellaan, että meillä olisi hirveän hyvä tämmöinen tekoälyyn perustuva malli, joka kykenisi tällä hetkellä ennustamaan tai ainakin viimeaikaista historiaa hirveän hyvin, mutta joka olisi sen verran sekava, ettei sitä oikein ihmisaivoilla pysty ymmärtämään, että mihin ne ennusteet oikein perustuu. Niin tällaista mallissa tavallaan sitten olisi tavallaan hyvä tämä ennustekyky ainakin historiallisesti, mutta tietenkin no jos me ei ymmärretä oikein, että mihin se ennuste perustuu, niin se ei välttämättä helpota keskustelua, eikä se välttämättä auta löytämään keinoja esimerkiksi politiikkatoimien suunnitteluun, jos me ei oikein ymmärretä, että mihin se malli sitten loppupelissä perustuu. Ja myöskin tuo ennusteet luotettavuuden kannalta on tietysti semmoinen hankaluus, että jos me ei oikein ymmärretä, että mihin se ennuste perustuu, niin on vaikea myöskin luottaa, että toimiiko se ennusteet myöskin sitten tulevaisuudessa, jos jotakin olennaista muuttuukin maailmassa, johon se ennuste on perustunut, mutta me ei oikein ymmärretä, niin sen takia sitten esimerkiksi tämmöiset niin kuin koneoppimiseen perustuvat mallit ei välttämättä ole kaikilla näillä kriteereillä hirveän hyviä, vaikka ennustekyky olisikin aivan loistava. No tosiaankin tuosta edellä mainituista ominaisuuksistakin jo ehkä voidaan havaita, että eri tarkoituksiin tarvitaan hieman erilaisia malleja. Ja mä oon käyttänyt tässä havainnollistamiseksi, tämä on myöskin oppikirjasta löytyy, tässä on tämmöinen Lontoon kartta. Ja tätä ehkä tulee välttämättä heti ajatelleeksikään, mutta karttakaan ei ole niin kuin tavallaan se totuus, vaan sekin on kuitenkin tämmöinen ikään kuin malli, joka havainnollistaa tässä tapauksessa ehkä tämmöisen niin kuin autoilijan kannalta tämmöinen kartta on hyödyllinen malli, koska se osoittaa, että mitä tietä täytyy seurata, jotta pääsee lähtöpisteestä haluttuun päätepisteeseen. Eli kuten havaitaan, niin tässä kartalla on erityisesti nämä tämmöiset valtatiet merkitty hyvinkin selvästi ja vähän pienemmätkin tiet. Ja täällä löytyy sitten keskeisiä, esimerkiksi tuolla löytyy Heathrown lentoasema. Eli tämä on niin kuin lähinnä varmastikin autoilijan näkökulmasta hirveän hyödyllinen. Mutta jos me katsotaan sitten satelliittikuvaa, niin tämä havainnollistaa, sit jos verrataan tätä satelliittikuvaa siihen edelliseen karttaan, niin se karttahan nyt ei tietenkään ole todellisuus. Eli ne maantiet ei ole todellisuudessa niin leveitä kuin mitä sen kartan perusteella voisi luulla, vaan ehkä tämä satelliittikuva antaa hieman eri perspektiivin siihen. Ehkä tätäkin satelliittikuvaa voi pitää jonkinlaisena mallina, mutta se ehkä kuitenkin kuvaa sitä todellisuutta sitten hieman
hieman eri näkökulmasta kuin tuo tuommoinen tiekartta. No sitten jos ollaan julkisilla kulkuvälineillä liikkeellä, niin sitten saattaakin olla tämmöinen metrokartta, joka esittää edelleenkin samaa kaupunkia, eli Lontoota, niin tällainen voi olla sitten metrolla liikkuvan kannalta paljon hyödyllisempi kuin semmoinen täysin realistinen satelliittikuva tai tiekartta. Eli tässä tavallaan sitten tuodaan nämä metroasemat, eri metrolinjat selkeämmin esiin, ja tämmöinen malli Lontoosta voi olla taas sitten metrolla liikkuvan kannalta erittäinkin hyödyllinen. Eli mä vielä vilautan tässä nopeasti. Tässä oli tämä satelliittikuva. Tässä on ehkä niinku autoilijan kannalta hyödyllinen tiekartta ja sitten metrokartta. Ja välttämättä metrokarttan ei tarvitse olla semmoinen älyttömän tai niinku linjassa sen satelliittikuvan kannalta, että siinä mielessä realistinen, vaan riittää, että se on riittävän yksinkertainen. Ja tässä ei esimerkiksi nämä eri asemien etäisyydet ei tarvitse olla ihan niin kuin täsmälleen oikein, tai nämä etäisyydet ei tarvitse perustua mihinkään kilometrimääriin. Riittää, että ne on tarpeeksi luettavia ja että ne tulee oikeassa järjestyksessä. Eli näiden kahden erilaisen kartan ja satelliittikuvan avulla pyrin havainnollistamaan sitä, että tosiaankin eri tarkoituksiin voidaan tarvita erilaisia malleja, ja samoin myöskin talous- ja kauppatieteessä voidaan tarvita erilaisia malleja hieman eri tarkoituksiin. No sitten vielä ihan lopuksi vielä haluan myöskin hieman avata tätä mallien ja teorian välistä yhteyttä. Edellisen perusteella voisi ajatella, että kaikki tämmöiset talouden mallit on ikään kuin hieman tämmöisiä mielivaltaisia, ja että mallit voidaan vähän niin kuin mielivaltaisesti valita. Mutta sitten on myöskin olemassa taloustieteessä ihan vahvaa teoriaa. Ja mä havainnollistan tämmöisen hyötyteorian nimissä seuraavalla esimerkillä. Eli me käytetään näissäkin peruskurssin luennoissa, viitataan tämmöiseen yksilön hyötyfunktio, joka saattaa kuulostaa hirveän abstraktilta, ja että mihin se nyt oikein perustuu, kun me ei oikein voida edes havaita mitään hyötyfunktiota tai suoraan niin kuin kysyä henkilöltä, että mikä sinun hyötyfunktiosi on. Mutta sen sijaan teoriassa voidaan osoittaa, että jos henkilö valintatilanteissa käyttäytyy tietyllä tavalla johdonmukaisesti ja rationaalisesti, eli järkevästi, eli ei esimerkiksi ihan valitse satunnaisesti, niin jos henkilöllä on jonkinlaisia preferenssejä, eli jos henkilö pitää vaihtoehtoa A parempana kuin vaihtoehtoa B ja tekee valintansa tietyllä tavalla johdonmukaisesti, niin tällöin tämä henkilö käyttäytyy ikään kuin hänellä olisi jonkinlainen hyötyfunktio. Eli tämä tämmöinen hyötyfunktio on teoreettisesti perusteltu tapa kuvata tämmöisiä henkilön preferenssiä, oli ne preferenssit mitkä hyvänsä, ja ilman, että me tarvitaan välttämättä tuntea. Eli tässä on niin kuin hyvin vahva teoreettinen perusta sille, että me käytämme tämmöisiä hyötyfunktioita. Okay? Eli tämä tämmöinen malli hyötyfunktiosta ei ole tavallaan semmoinen ihan vaan tuulesta temmattu, vaan sillä on hyvin vahva teoreettinen perusta, miksi tämmöistä hyötyfunktiota voidaan käyttää. Mutta sitten jos mennään astetta pidemmälle, eli jos meillä on tämmöinen laskennallinen esimerkiksi yleisen tasapainon malli, niin hyvin usein sitten näissä malleissa sille hyötyfunktiolle esimerkiksi oletetaan joku tietty funktiomuoto, jotta saadaan se funktio esitettyä yhden tai useamman parametrin suhteen. Eli tässä esimerkiksi on tämmöinen niin sanottu CESS-funktio, eli Constant Elasticity of Substitution, jossa sitten tämä tämmöinen substituutiojousto pelkistyy yhteen parametriin R. Eli tässä meillä on kaksi hyödykettä, joiden määriä kuvataan X:llä ja Y:llä, ja sitten meillä on yksi parametri R. Eli hyvin usein tämmöisissä laskennallisissa malleissa sitten tehdään kylläkin paljon rajoittavampia oletuksia, ja pelkistetään se sitten se sinänsä niin kuin teoreettisesti hyvin perusteltu hyötyfunktio, tehdään vahva oletus, että se on tiettyä funktiomuotoa. Eli tällä esimerkillä halusin myöskin havainnollistaa sitä, että
periaatteessa, että missä menee tämmöinen teorian ja missä menee mallien välinen raja, mikä ei välttämättä ole aina ihan itsestään selvä, mutta on myöskin hyvä sitäkin joskus pohtia, että meillä on niin kuin periaatteessa yleistä ja melko vahvaa teoriaa, mutta sitten monesti käytännössä joudutaan sitten lisäksi tekemään laskennallisiin malleihin tiettyjä oletuksia. Hyvä. Seuraavaksi luennolla sitten puhutaan hieman tarkemmin peliteorian alkeista. Kiitoksia. Moi moi.